Tänään tosiaan ajattelin, että poikkeuksellisesti kertoisin vähän omista kuulumisistani ensin siitä, että mitä tässä on viime aikoina, viime kuukausina ollut meneillään omassa elämässä. Että niin kuin joku on ehkä saattanut huomata, niin en ole ehtinyt tekemään videoita tässä viimeisen puolen vuoden aikana ihan niin kuin tavalliseen tahtiin, jos näin voisi sanoa. Eli toisin sanoen olen vielä tavallistakin hitaammin tuottanut tänne sisältöä tänne kanavalle. Et tähän on tosiaan oikeastaan parikin syytä. Ja yksi niistä on se, että tässä on tullut syksyn ja talven aikana tosi paljon semmoisia akuutteja yhteydenottoja sekä mulle henkilökohtaisesti että sitten siihen järjestöön, missä mä itse toimin, ja tietysti niin kuin sitäkin kautta myöskin mulle. Ja ne yhteydenotot on ollut luonteeltaan semmosia, että ne on pääosin koskenut hoitoon pääsyn ongelmia, eli sitä, että joko päihdehoitoon ei päästä ollenkaan, tai sitten ne jonot päihdehoitoon on todella pitkiä, esimerkiksi viikkoja tai kuukausia joutuisi odottaa, tai sitten että se hoito, mitä tarjotaan, niin ei ole siihen omaan tarpeeseen nähden riittävää. Ja usein siinä kohtaa, kun meidänkin järjestöön otetaan yhteyttä tai muhun on otettu yhteyttä, niin me ollaan oltu vähän niin kuin semmoinen viimeinen oljenkorsi, että kaikkea muuta on vähän niin kuin jo kokeiltu ja sitä apua on saatettu hakea tosi monesta paikasta jo ilman, että ei ole sitä jostain syystä saatu. Ja sitten niin kuin meidän järjestöön otetaan vielä kuitenkin yhteyttä ja kysytään, että olisiko niin kuin mitään tehtävissä, että voitteko te millään tavalla auttaa. Ja varsinkin niin kuin tuommoisissa tilanteissa, että vaikka toimitaankin vapaaehtoispohjalta, niin mulle on ollut ainakin tosi vaikea sanoa ei, että mulle ei olisi niin kuin aikaa auttaa tai että mä en niin kuin pystynyt tekemään tätä, että mulle tulee niin kuin niin paljon näitä yhteydenottoja, että voiko se soittaa jonnekin muualle. Ja toinen syy, minkä takia nyt viime aikoina julkaisutahti on ollut vähän ehkä vielä tavallistakin hitaampi, niin on johtunut siitä, että yksi mulle tosi läheinen ihminen, niin hänen terveydentilansa on tässä viimeisten kuukausien aikana ja viimeisen puolen vuoden aikana heikentynyt tosi paljon. Ja se on sitten vaikuttanut tietysti niin kuin omaan jaksamiseen, mutta sitten myös ihan konkreettisesti ajankäyttöön ja sitten siihen, että miten on tässä arkeensa viime aikoina järjestellyt. Että täytyy myöntää, että aika ajoin se oma jaksaminenkin on ollut tässä aika tiukoilla ja ei ole sitten vaan ihan jaksanut tehdä asioita semmoiseen tavalliseen tahtiin kuin mitä yleensä. Mennään sitten niihin asioihin, mistä tänään oli tarkoitus puhua. Eli joku oli tuossa pistänyt tuonne kanavan puolelle kommenttia ja kysynyt, että voisinko mä kertoa vielä lisää siitä uupumukseen sairastumisesta sen päihdehoidon ja toipumisen jälkeen. Ja mä ajattelin, että mä voisin oikeastaan vähän nyt yhdistää tässä silleen asioita, että mä kerron samalla myös siitä, että mitä niin kuin muita mielenterveyden ongelmia mulla itsellä on ollut sen raitistumisen jälkeen, eli siihen uupumukseenhan liittyi mun kohdalla myös masennusta ja semmoista niin kuin ahdistuneisuutta ja niin kuin pari paniikkikohtaustakin. Ja oikeastaan nämä asiat myös linkittyy sillä tavalla siihen päihderiippuvuuteen ja niin kuin siitä toipumiseen, että mä koin, että se uupumukseen sairastuminen johtui paljolti myös niistä valinnoista, että mitä mä tein sen raitistumisen jälkeen. Eli suurin piirtein ehkä vähän alta vuosi sen jälkeen, kun mä itse raitistuin, niin muhun iski semmoinen tietynlainen vauhtisokeus. Että musta tuntui siltä, että nyt niin kuin ensimmäistä kertaa pitkään aikaa mä voin hyvin ja mun elämäni on jotenkin niin kuin suht hyvin tasapainossa. Ja sen takia mä sitten aloin tekemään aivan valtavia muutoksia siihen mun elämään. Että mä menin
siinä niin kuin lyhyen ajan sisällä ensin naimisiin, sitten mä pääsin opiskelemaan, muutin toiseen kaupunkiin asumaan, hankin koiran. No siinä oli niin kuin monia tämmöisiä niin kuin isoja, valtavia elämänmuutoksia, mitä tuli niin kuin yhdessä rytäkässä. Ja mä en jotenkin osannut yhtään siinä kohtaa myöskään arvioida sitä omaa jaksamistani ja ottaa niin kuin huomioon sitä, että mä en oikeasti ollut vielä toipunut siitä, että mitä oli sen viimeisen vuoden aikana tapahtunut. Että se vikavuosi, kun mä käytin päihteitä, niin se oli sekä henkisesti että fyysisesti äärimmäisen raskas. Ja siitä toipuminen niin on ollut oikeasti tosi pitkä prosessi. Että mä sanoisin, että lähemmäs joku 4-5 vuotta mennyt ennen kuin on oikeasti alkanut tuntemaan, että nyt mä oon niin kuin oma itteni ja nyt niin kuin mun jaksaminen on myös semmoista, voisiko sanoa semmoista niin kuin normaalitasoa. Mutta tosiaan sitä alkuun jotenkin eli semmoisessa illuusiossa, että et nyt mä niin kuin voin alkaa elämääni samalla tavalla, kun mä olin elänyt ennen sitä riippuvuuteen sairastumista ja niin kuin tehdä samalla tahdilla niitä asioita kuin mitä aikaisemmin. Ja aika nopeastihan siinä kävikin sitten niin, että sitä palo loppuun väsyi ihan totaalisesti. Mutta mullakin kesti siihen havahtuminen oikeastaan aika pitkään, että ennen kuin mä tajusin sen oman tilanteeni myös ja että miten vakava se mun uupumus ja se masennus ja se kaikki oli. Että siinä meni ehkä silleen niin kuin pari vuotta silleen, että yritti vaan hammasta purren selvitä niistä kaikista asioista, mitä oli siihen elämäänsä ottanut. Ja jotenkin mäkin kieltäydyin uskomasta sitä, että mä tarvisin sen päihdehoidon lisäksi ehkä jotain muutakin apua. Että mä jotenkin halusin kuulua siihen ryhmään päihderiippuvaisia, joilla ne kaikki ongelmat, mitä ennen päihdehoitoa oli, niin häviää sen raitistumisen myötä. Ja mä en jotenkin halunnut kohdata sitä tosiasiaa, että se päihderiippuvuus oli itse asiassa jättänyt muhun myös semmosia jälkiä ja traumoja, jotka olisi vaatinut oikeasti enemmän käsittelyä ja että se toipuminen ei todellakaan ollut mikään yhden vuoden juttu, vaan että se kesti paljon paljon pidempään. Mut siinä meni sitten ehkä semmonen, olisiko mennyt pari vuotta silleen, että mä niin kuin vai jotenkin hammasta purren yritin selvitä niistä kaikista asioista, mitä mä olin elämäni ottanut. Ja toisaalta mä myös niin kuin uskoin siihen, että se vertaistuki on ratkaisu kaikkiin ongelmiin, että kun mä nyt vaan käyn ryhmissä ja niin kuin juttelen näistä asioista muiden toipuvien kanssa, niin kyllä nämä masennus- ja ahdistusoireet, mitä mulla on, niin nekin jossain kohtaa häviää. Vaikka niin ei sitten tietenkään käynyt. Ja mun kohdalla se tilanne meni tosiaan niin pahaksi, että mä en itse havahtunut siihen tilanteeseen ennen kuin vasta oikeastaan siinä kohtaa, kun mä en enää pystynyt niin kuin tekemään niitä tavallisiakaan asioita. Että siinä tuli semmoinen niin kuin totaalinen lamautuminen. Ja kun mä ajattelen tota ajanjaksoa, niin varmaan itselle se kaikkein vaikein ja raskain oire siitä uupumuksesta oli se semmoinen tietynlainen niin kuin äärimmäinen itsekriittisyys ja epävarmuus, minkä se toi. Että noihin aikoihin mun itsevarmuuteni oli niin kuin käytännössä täysin nollassa. Ja musta tuntui siltä, että niin kuin mun oman arvon tunto perustui täysin sille, että mitä muut ihmiset musta sano ja että mä niinku kaipasin koko ajan semmoista jatkuvaa hyväksyntää ja niinku validointia muilta ihmisiltä. Ja se oli niinku semmoinen tila, mikä myös varmaan kulutti aika nopeasti loppuun ja johti sitten siihen, että jossain kohtaa ei niinku enää vaan pystynyt ollenkaan toimimaan, kun ne tavallaan ne semmoiset kriittiset äänet päässä oli niin vahvoja ja semmoinen niin kuin syyttävä ääni päässä oli niin kuin niin jatkuvasti läsnä, että musta tuntui niin kuin jatkuvasti siltä, että mä oon huono, mä oon tyhmä, mä en osaa, mä en pysty, mä en pärjää.
No onneksi sitten tosiaan jossain kohtaa siihen tilanteeseen kuitenkin itsekin havahtui, vaikkakin aika myöhään, ja tajus hakee ensin sairaslomaa, ja sitten aika pian sen jälkeen, kun mä olin hakenut sen sairasloman, niin mä ymmärsin, että mä en voi enää jatkaa sitä opiskelua. Että se päätös lähteä opiskelemaan, niin se oli syntynyt enemmänkin semmoisessa tilanteessa, jossa oli todella, todella hukassa itsensä kanssa sen raitistumisen jälkeen. Ja mä olin valinnut sen liiketalouden lähinnä sen takia, että mä kuvittelin, että on se, mitä mä haluan tulevaisuudelta. Ja se oli jotain, mitä mä olin ehkä joskus aikaisemmin halunnutkin, mutta se ei sitten enää oikeasti vastannutkaan niitä mun arvoja ja niitä mun tavoitteita, että mitä mulla sitten sen raitistumisen jälkeen oli. Siinä meni kuitenkin sitten vielä ehkä semmoinen puoli vuotta siitä, kun mä lopetin ne opinnot ja jäin sairaslomalle, ennen kuin mä sitten aloitin sen varsinaisen terapian siihen uupumukseen. Että jotenkin mä vielä siinä alkuvaiheessa kuvittelin niin, että kyllä tää menee ohi, kun mä vaan nyt lepään vähän aikaa ja otan rauhallisemmin ja käyn vähän tiuhempaan tahtiin ryhmissä. Mutta aika pian mä huomasin, että se mun oloni ja se semmonen niin kuin totaalinen väsymys, mikä mulla oli, ja se semmonen itsekriittisyys, niin se vaan säily tai jopa ehkä vähän paheni. Ja sitten kun mä olin tosiaan ollut ehkä sen puoli vuotta sairaslomalla, niin mä totesin, että mun on pakko hakea siihen jotain apua, että tästä ei niinku tuu mitään. Ja se apu, mitä mä sitten hain, niin oli semmoista yksilöterapiaa, jossa mä sitten pääsin käsittelemään myös niitä asioita, mitä oli tapahtunut ennen sitä päihderiippuvuuteen sairastumista mun elämässä. Ja toki myös niin kuin sen päihderiippuvuuden aikana ja sen seurauksena ja sitten niin kuin sen toipumisen jälkeen. Ja yksi semmoinen niin kuin iso oivallus, minkä mä tein sen terapian aikana, oli se, että myös se päihderiippuvuuteen sairastuminen ja se päihderiippuvuus itsessään niin oli ollut mulle jollain tapaa tosi traumaattinen kokemus. Että tämäkin on semmoinen asia, mistä mun mielestäni ei ihan hirveän paljon puhuta, että useinhan kyllä niin kuin päihderiippuvuuden yhteydessä traumoista puhutaan siinä mielessä, että ne saattaa olla niin kuin sen päihderiippuvuuden kehittymisen taustalla, mutta sen sijaan niin kuin vähemmän puhutaan siitä, että minkälaisia traumoja se päihderiippuvuus itsessään ja ne tapahtumat, mitä sen sairastamisen aikana on tapahtunut, niin saattaa aiheuttaa. Et mulla esimerkiksi yksi semmoinen trauma, minkä se päihderiippuvuus jätti, oli se, että mulla oli valtava kontrollin menettämisen pelko. Et vaikka mä en tietenkään enää tuossa kohtaa käyttänyt päihteitä tai niin kuin pelännyt edes jotenkin aktiivisesti sitä, että mä retkahtaisin, niin kuitenkin mulla oli jatkuvasti semmoinen pelko takaraivossa, että koska tää on voinut tapahtua mulle kerran, että mä oon kertaalleen menettänyt niin totaalisesti kontrolli elämästäni, niin miksei se voisi joissain toisissa olosuhteissa tapahtua uudelleen. Se terapiajakso tosiaan auttoi onneksi niin, että mä sain käsiteltyä näitäkin traumaattisia kokemuksia, ja myös niin kuin jotenkin tunnistettua sitä, että mistä se semmoinen vaativuus ja kriittisyys ja semmoinen niin kuin äärimmäinen itsekuri, perfektionismi tulee. Ja mä myös jotenkin aloin pikkuhiljaa ymmärtämään, että se mun vaativuus ja semmoinen niin kuin äärimmäinen kriittisyys, niin se oli mulla ollut tietynlainen keino myös kompensoida sitä pelkoa, mitä mulla oli niin kuin sitä kontrollin menetystä ja semmoista niin kuin sekoomista kohtaa. Ja sitä kautta mä oikeastaan sitten myös aloin pikkuhiljaa löytää niitä keinoja olla jotenkin armollisempi itselle ja niin kuin päästää pikkuhiljaa irti niistä niin kuin kohtuuttomista vaatimuksista, mitä mä olin itselleni asettanut. Et tietysti se
uupumuksesta toipuminen, niin kuin päihderiippuvuudestakin toipuminen, niin oli paljon pidempi prosessi kuin vaan sen, niin kuin sen terapiajakson verran. Ja mulla siihen toipumiseen on myös kuulunut se, että mulla on ollut välillä semmoisia tosi hyviä, normaaleita ajanjaksoja ja sitten taas välillä semmoisia niin kuin pahenemisvaiheita, jolloin taas on sitten ollut enemmän niitä uupumusoireita. Ja edelleenkin tänäkin päivänä, että vaikka mä koen, että mä oon nykyään toipunut siitä, niin joutuu olemaan aika tarkka sen kanssa, että ei kuormita itteensä liikaa ja että pitää niin kuin erityisen hyvin siitä omasta hyvinvoinnista huolta. Ja tämähän on tietysti niin kuin sama asia, mikä pätee myös päihderiippuvuuteenkin, että on tosi tärkeää asettaa se oma hyvinvointi ykköseksi, koska muuten helposti saattaa käydä niin, että jos ei hoida itteensä riittävästi ja pidä siitä omasta hyvinvoinnistaan huolta, niin pahimmassa tapauksessahan se voi johtaa ihan vaikka retkahdukseen. Mutta tosiaan tämmöinen kokemus itsellä nyt oli liittyen uupumukseen ja mielenterveyden haasteisiin toipumisen jälkeen. Olisi ihan kiva kuulla, että onko jollakulla muulla ollut jotain vastaavia kokemuksia ja miten niistä on mahdollisesti selvinnyt. Tai sitten, jos ei ole ollut mitään, niin itse asiassa sekin on ihan tosi kiva kuulla. Mut kiva, kun hei katsoit tämän videon ja moikka!